den kom ut då. Jag skrev ju lördagskrönikor för Dagens Nyheter som handlar om mat på olika sätt. Och när då den här krönikan kom ut, då var det många av mina kompisar som skrev till mig som bara, men va? Du är ju knytig. Som jag tycker att man ändå kan tänka på. Jag vill inte förta nöjet imorgon när alla ska fira. Gör det absolut, men... Remppa! Joo, oli. Tää on nyt kolmas tänä vuonna. Nyt on sillä tavalla, että suorat lähetykset ovat alkaneet ja ohjelmamme... Kesteri soitti Richard Boningin johtamana Ferdinand Elo. Mariana, me rukoilemme sitä, että he saisivat löytää hyvää seuraa. Lyssnar på Ålands Radio 91,3. Mut kyllä mun mielestä voisi kuitenkin olla sille älyllisesti rehellinen. Sitten muutin mieleni ja tuli järkiin ja muutin pois ja asun... Kun nukun hänen vieressään, voisiko laittaa jatsia tänään? Ja Mari on toivonut. Alltså jag tänker mer så att, men det handlar väl om vad man är i livet. Mitä? Tännis housuja saa. Soittakaa minutkaan, mutta... Mutta tämä synteesiraportti on sen kokoinen, että sitä poliitikot... Onsdag klockan 22:15.
myös muistaa se, että me on puhuttu tästä, että se ilmastokatastrofi on tuttu.